Lähtö hyväksytään lähtölaukku numerolle 6 Tuisku. Poikapaho laukkaa 13 Ekomani kiihdytykseen. Laukkaa myös 9 Suvin Toivo ja 16 Siporin Santtu. Hitaasti käynnistyy 12 Krista. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kärkipaikalta laukkaa 2 Tosi Rentukka. Näin johtopaikan periin numero 5 Passi Kuva. Sen rinnalla 7 Näätinki ja näin Näätinki pelisuosikki hakee johtopaikan, kun kaarrutaan ensimmäistä kertaa takasuoralla. Kolmannessa sisällä 2 Tosi Rentukka, siellä ensimmäisessä kaarteessa. Karteeseen mennessä laukkasi 3 Söderpertta, kärkipaikalta ei suinkaan 2 Tosi Rentukka. Avauspuolikas mennään aikaan 31,5. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin, neljäntenä sisärataa 1 Iso Tili. Kärjessä jatkaa 7 Näätinki. Toista rataa ensimmäisenä, taivaltaa puolestaan 10 Tuhori. Korjataanko toista rataa ensimmäisenä 8 Ulvin Tuuli. 11 Kielassa, toisessa ulkona, kolmannessa ulkona 10 Tuhori. Ollaan kaartumassa etusuoralle. Neljäntenä toista rataa pitkin 16 Siporin Santtu. Kärjessä jatkaa 7 Näätinki. Ja etusuoraa tullaan 5 Passikuva seuraa johtavaa. Laukka numerolle 13 Ekomani pääporukan hännille. Etusuoraan tullaan ja 1000 metrin väliajaksi suosikin tahtiin saadaan 30,5. Vauhti hieman kiristyy toisella puolikkaalla. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 8 Ulvin Tuuli toista rata ensimmäisenä takana. 11 Kielas, 10 Tuhori kolmas sisällä. 16 Siporin Santtu neljä sulkona. Hylätty 13 Ekomani, liiat laukat. Hylätty 13 Ekomani. Kuusi Tuisku Poika on viidennessä ulkona, neljäntenä sisärataa 1 Iso Tili, viidentenä 4 ekana ja pääporukassa toista rataa viimeisenä 15 Kalkarossa. Kaarutaan viimeistä kertaa takasuoralle, 7 Näätinki jatkaa kärkipaikalla, toisesta ulkoa kiriin 11 Kielassa. Näin kolmossuosikki on hyvässä vauhdissa, kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan, mutta 11 Kielas laukkaa kärjen rinnalta. 28.5 on kolmannen puolikkaan väliä, eikä tasaisesti on vauhti kiristynyt, 7 Näätinki jatkaa johtopaikalla. Johtavan takana on 5 Passi Kuva. Sieltä ulkoratoja kiri 10 Tuhori johtava rinnalle ja lähtee haastamaan kärkihevosta. 16 Siporin Santtu on myöskin hyvässä kirissä. On edennyt toiseen ulos, kun 8 Ulvin Tuuli ei pysy kärjen tahdissa. 300 metriä matkaa maaliin. 7 Näätinki saa painetta numerolta 10 Tuhori ja kakkossuosikki Tuhori siirtyy kärkeen. 16 Siporin Santtu on nelossuosikki ja lähtee haastamaan sitä, kun 200 metriä matkaa maaliin. Kilitila saa myös 5 Passikuva. Se olisi suuryllättäjä Toto 6-5 peliin. Loppusuoraan tullaan nyt ja kärjessä on 10 Tuhori, 16 Siporin Santtu haastaa rinnalla 100 maalin ja Siporin Santtu pitkin kepein askelin kärkeen. 10 Tuhori on kakkosena, kolmantena 5 Passikuva, 16 Siporin Santtu. Viimeiset 500 metriä, 28.5. Sista vemundameter, tsykuotta femme. Seuraavan lähdön kuusi esittelyyn 8 minuuttia. Otta minuuttar till de filering lopseks. Vauhdit olisi ihan ylivertaiset näihin lähtöihin, että tarteissa on vain joku jännitys tässä hevossa on, että se on ihan eri hevonen mitä kotioloissa ja onneksi nyt vihdoinkin onnistui, että, mutta vieläkin tuli lyhyt laukka tuossa alussa. Hevonen ruunattiin viime vuonna, muuttiko se jotenkin sitä? No silläkin koitettiin etsiä sitä, että jos se auttaisi siihen, että kyllä se paljon tasaantui tämä hevonen siitä, että ei vähän ylimääräinen
touhuaminen jäi pois. Että kyllä mä uskon, tämä vaatii vaan vielä rutiinia ja ikää tämä hevonen, että niin kyllä tästä vielä hyvä tulee. Mitenkäs helposti tänään kaikki sitten lopulta kävi, kun niistä alun karikoista selvittiin? No kyllä loppu oli sitten helppoa, mutta että aina se tuntuu tuossa selkäpiissä, että tuleeko se hyppy vieläkin, että kun on niin paljon tullut niitä laukkoja niissä tarteissa, mutta kyllä se onneksi tänään nyt meni näin. Onnea. Kiitos. Lähdön 5 voittajaksi vahvistettiin siis numero 16 Siporin Santtu, ja se esittäytyy tässä. Siporin Santun kasvattaja on Paavo Heikkilä, Timo Heikkilä ja Jarmo Uotila omistavat, ja Esa Holopainen ohjasti ja valmentaa. 28.8 ajalla tuli voitto. Lämpimät onnittelut. Ja voittaja seremoniapaikalla onnittelemassa Lions Clubien Vermo-toimikunnasta Kari Maukonen. Ja esittelyyn on aikaa 5 minuuttia, defilering on 5 minuuttia. Lähdön 5 vahvistettu tulojärjestys on 16, 10, 5. Sexton, Tie, Fem, Onyxfield.